Päivää. Tämä on Finnerkai. Ja tämä on mun eka vlogi. Ja mä ajattelin tehdä näitä lisää. Ja muita videoita, että pelivideoita ja kaikkia haastevideoita. Ja saatte ehdottaa mitä tahansa. Ja mä teen vasta sitten tai pelivideoita, kun mä saan paremman koneen ja se on kuvausohjelma. Ja niin mä oon 14-vuotias poika ihan Suomesta. Ja niin mä harrastan nyrkkeilyä, skeittausta ja golfia. Sitten mulla ei enää lemmikkejä, koska kissa katosi noin vuosi sitten. Ja koira kuoli 3 viikkoa sen jälkeen, kun mä täytin 13 vai 12. Ja niin. Niin, mä kuuntelen rockia ja vähän muuta, mutta Justin Bieberia. Isosisko on vähän raiskannut mun korvia ja sillä ei palaa Justin Bieber fanit, mutta ei sovi mun makuun. Ja mua kiusataan koulussa aina välillä. Yhteensä jo 8 vuotta on kiusattu, eli ykkösluokalta saakka. Mutta on jätetty luokalle, koska lukihäiriö. Eli mut tulee se kirjoitusvirheitä välillä ja sit mä sain jotenkin sanoa sanottua. Ja mun piti tehdä tästä kanavasta eka englanninkielinen, mutta sit se meni vähän päin peristä, kun mä en osannut kaikkia lauseita ja tolleen. Että mä niinku ajattelin sanoa, niin mä tein siis suomalaisen. Ja kumminkin ihan varmana puolet niistä sanoista jäi johonkin päin persettä. Sitten mulla on yksi sisar ja sitten 2 sisarpuolta, isäpuoli. Ja mä teen näitä videoita sitten enemmän täällä faijalla, koska täällä on enemmän rauhaa ja yksityisyyttä. Ja niin. Mä yritän tehdä videoita kyllä sitten mun mutsillakin. Ja niin. Mun lempiväri on musta, sininen ja vihreä. Ja mä tykkään enemmän kesästä, koska mä oon sellainen vilukissa, että aina kun mä oon jossain pihalla talvena, niin vittu mä jäädyn heti. Ja se kesä taas mut tulee vitumoinen kuuma. Mä tykkään kesästä sen takia, koska pääsee uimaan ja on lämpimämpi kuin talvella. Joo, älkää se välittäkö tuosta taustasta, koska sieltä on revitty tapetit juuri. Sinne on tulossa tapetteja kohta. Mun faija asuu tässä vanhassa talossa. Täällä on kunnon puulattiakin ja niin. Mettin alakerrassa on ravintola. Mä tykkään aika paljon eläimistä, koska ne on sulosia. Mut se mun isäpuolis on allerginen eläimille, kaikille karvaisille eläimille.
Joten sinne ei voi tulla eläimiä ja faija ei halua uusia lemmikkejä. Sitten mulla on ton mä voin kertoa joskus myöhemmin. Niin. Alkaa seuraamaan ja tykätkää videosta ja jätkää kommentteja tuonne alas. Mitä haasteita mä teen, mitä mun pitäisi kertoa ja mitä pelivideoita mä haluan vaikka tehdä ja niin ja mitä piditte tästä videosta. Niin. Tää oli Finner Guy ja moro!